7 sekuntia aikaa katua sun tekoja. Kauheimmat jutut sä voit jättää kertomatta. Mitä jos meteoriitti tippuu päähäsi ennen kuin edit sanoa ne kaikkein tärkeimmät sanat? Minä en unohda sinua koskaan, vaikka en muistaisi omaa nimeäni. Sinä saatat olla juuri se, joka sattumalta minut pelastaa meteoriitin alta. Osaisit väistää yllätyshyökkäyksen, taikka olisit panssaroitua terästä. Olisitko haavoittumattomana onnellinen, vai pakahtuisitko sä kenties ikävästä? Sattumalta minun pelastaa meteoriitin alta. Minä en unohda sinua koskaan, vaikka en muistaisi omaa nimeäni. Sinä saatat olla yksi noista ohikulkijoista, joka sylkäisee vasten kasvojani. Vaikka en muistaisi omaa nimeäni, sinä saatat olla yksin.